Leffafriikki Cinema. Mennäs kattoo. Tervetuloa Leffafriikki Cinemaan. Mahtavaa. Mennäs kattoo. Eli kuten mä sanoin tuossa aikaisemmin, niin tää on ehkä väitetysti ainakin Suomen kovin kotiteatteri. Ja nyt me vähän katsotaan, mitä täältä löytyy. Täällä on itse Leffafriikki Esa paikan päällä. Katsotaan millainen oikeasti kunnon kotiteatteri. Ja Esa vähän kertoo, mitä kaikkea täältä löytyy. Ja miten ne on tänne saatu, hommattu, tehty ja niin poispäin. Niin käydään vähän läpi. Aloitetaan. Isäntä saa itse vähän kertoa. Joo. Jos me nyt lähdetään takaa liikkeelle, kun tässä kerran ollaan, niin No ensinnäkin siis tuolta reiästä pilkottaa toi 4K-tykki, eli yksi uusimpia ja tärkeimpiä päivityksiä tässä huoneessa on se, että tonne huoneen taakse piti saada betonin reikä, että sai ton tykin omaan huoneeseen, ja nyt varmasti eka asia, kun tänne huoneeseen tulee, niin huomaa sen, että on täysin äänetön, eli tavallaan täältä puuttuu kaikki semmonen suhina ja kaikki muu, eli sitten kun oikeasti ruvetaan katsomaan leffoja, jossa esimerkiksi on hiljaisia kohtauksia, niin on tosi tärkeää se, että siellä ei niin kuin kuulu suhinaa ja hurinaa ja kaikkea muuta, niin nyt huone on äänetön, ja sen sitten kyllä huomaa, kun ruvetaan katsomaan sellaisia leffoja. Eli sulla oli ne toisessa huoneessa? Joo, ne on ihan omassa huoneessa, ja sieltä ei nyt sitten oikeastaan laitteiden äänet ja tykin tuuletukset ja muut kuulu sitten tänne ollenkaan. Ja se on yleensä semmoinen, mikä leffahuoneessa tuo sitä ääntä, ennen kaikkea just joku tykin lämmit tai jäähdytykset ja suhinat, niin se yleensä sitä ääntä tuo. Ja Joo. Nyt ne on saatu eliminoitua sitten tuonne omaan huoneeseensa. Mahtavaa. Käydään katsoa sielläkin hetken päästä, mutta mitäs muuta meiltä täältä löytyy? No sitten täällä näkyykös pimeydestä? Niin, no täällä nyt ainakin takana on tämmöiset kaksi pientä laatikkoa, eli siinä on isompi kuin mun pää. semmoiset jääkaapin kokoiset 18 tuumasta Fullmarti supparia, jotka on myöskin totta kai itse tehty, ja niitä löytyy yhteensä 5 täältä huoneesta, eli tuolta etupuolelta sitten screenin takaa löytyy 3 lisää. Ja nyt jos joku ihmettelee, että miksi ne on tossa, niin täältä huoneesta tosiaan löytyy Trinovin Waveforming ominaisuus, joka on tämmöinen uusi innovaatio, eli käytännössä täältä huoneesta puuttuu niin kuin passosta niin kuin room modet kokonaan, eli passo ei jää huoneeseen pyörimään, vaan se on todella puhdasta, ja se mitä yleensä tehdään sitten akustiikalla, niin pystytään osittain tekemään sillä, ja vaikutukset on aivan käsittämättömän hyvät. Mutta näiden kahden tarkoituksena on lähinnä absordoida sitä ääntä, joka tulee sieltä edestä, eli nämä ottaa sen vastaan ja tavallaan sitten poistaa sen jälkikaijun sieltä huoneesta, ja sen takia ne pitää olla tietyssä kohtaa, ja ne on nimenomaan siinä, missä Trinov niiden suosittelee olevan, ja tämä koko huone on nyt käytännössä rakennettu niin, että ne on oikeassa paikassa, ja jonkun mielestä ne on rumat ja jonkun mielestä kauniit, mutta ne on oikeassa paikassa. Mä sanoisin, että ne on nätit, ai että. Ja siis palataan pikaiseen vielä sen verran, eli siis sä oot kaiken tehnyt täällä ihan itse. Käytännössä joo. Eli nyt esimerkiksi täällä on takakaiuttimet, jotka on Jenkeistä tilattu DIY Sound Groupin kaiuttimet, jotka on vähän niin kuin legoja, että ne on itse osista kasattu ja liimattu ja siltä osin tehty itse. Et itse en ole tietenkään niitä suunnitellut enkä muuta, mutta kasannut ja sitä kautta niin kuin itse tehdyt. Kyllä. Ja sitä kautta ne on tavallaan myöskin lopulliset kaiuttimet, aina puhutaan siitä endgame-laitteistosta, niin sitten kun tekee itse, niin kynnys vaihtaa alkaa olemaan aika iso. Kyllä. Ja ainoa mikä esimerkiksi kaiuttimien osalta, niin periaatteessa niin kattokaiuttimet on upotettavat kaiuttimet, eli ne on vaan upotettavat, eli niissä ei ole mitään tehtävää, mutta muuten periaatteessa niin kuin myöskin sinne itse sitten asennettu ja niin paikat valittu, ja niitä on 6 kappaletta siellä, ja kaikki on ohjattu sitten kuuntelupaikkaa kohden. Eli yksi semmoinen asia, mistä paljon leffamaailmassa tai kotiteatterimaailmassa puhutaan, että kun äänihän tulee kaiuttimesta alaspäin, ja nyt jos me istutaan tuolla päätuolilla, niin täältähän kaikki äänet tulee suoraan alaspäin. Mutta nyt jos me katsotaankin tänne kaiuttimen sisälle, mä en tiedä saanko mä tämän kynsillä auki, mutta niin täältä ritilän alta paljastuu sitten, taitaa olla tarvii ruuvimeisseli, että saa nämä takimaiset irti täältä.
Eli nyt kun katsotaankin vähän tarkemmin sitä kaiutinta, niin se onkin suunnattu tonne kuuntelupaikalle. Onko se täydellinen? Se ei ole täydellinen, mutta se on huomattavasti paljon parempi kuin se, että jos se ääni olisi suunnattu suoraan alaspäin. Eli joka huoneessa joutuu tekemään kompromisseja ja kaiuttimet on ulkonäkösyistä ja tilasyistä tämmöiset. Mä en halunnut neliönmuotoisia laatikoita tonne tai kuutioita tonne kattoon, vaan mä halusin, että mä upotan ne tonne ja mun mielestä on tyylikkäämpi näin. Ja sama juttu sitten vähän muutenkin. Tuolla on akustiikkapaneelin takana on sivusurround kaiuttimet, niin nekin on piilossa. Siellä on samanlainen kaiutin kuin tuolla takana on. Sitten nämä on itse asiassa aika mielenkiintoiset. Nämä on Klipsin R15 kaiuttimet. Ihan kaupasta ostettavat kaiuttimet. Mutta se mikä niistä tekee erikoisin, niin ne on sahattu puoliksi. Eli täältä näkyy, että sieltä on puolet kaiuttimesta sahattu pois ja se laitettu uusi takalevy. Ja ideana on vaan se, että se on tyylikäs ja se osoittaa suoraan kuuntelupaikalle. Nämä on vielä sanotaan sen verran, ei ole turhat kaiuttimet, ne on äärettömän hyvät kaiuttimet, mutta front wide-kanavia ei ihan hirveästi leffoissa vielä ole ja niiden merkitystä moni kiistää. Mutta ne on tyylikkäät ja ne on suorituskykyiset tähän tarkoitukseen ja ne on ihan loistavat tommosena. Mutta välillä joutuu käyttämään vähän mielikuvitusta. Kyllä, kyllä. No mitäs, sit meiltä löytyy täältä tämmönen ihan pikkunen, ei edes mahdu kuvaa, eli ihan pikkunen kangas. Joo, täällä on siis 144-tuumainen akustisesti läpinäkyvä kangas, ja jos nyt kamera saa poimittua, niin se on pikkasen kaareva, ja nyt tässä tapauksessa sillä kuvalla ei ole merkitystä, eli kuvaa ei ole kaarrettu niin kuin se pitäisi, vaan tämä on ihan täysin ulkonäkösyistä kaarrettu. Mun mielestä se on tyylikkään näköinen, kun se on pikkusen kaareva. Se ei vielä vaikuta kuvaan, ei hyvässä eikä pahassa, eli sen takia mä en ole sitä niin kuin kuvaa tavallaan säätänyt niin, että se olisi kaareva. Mutta toimii nätisti ja tämäkin on täysin itse tehty. Täällä on teipistä tehdyt reunukset, jotka sitten tappaa kaiken valon siitä ympäriltä, mikä nostaa taas kuvan laatua. Ja sitten siellä on kaikki kaiuttimet on takana, eli siellä on 3 semmoista 1,20 senttistä DIY Soundgroupin Elusive 1099 kaiutinta. Ja sitten siellä on 3 noita isoja 18-tuumaisia Fullmardi suppareita vielä screenin takana ja ne on kaikki siellä piilossa ja saavat olla siellä, eivät ole näköpiirissä ja sitten kuitenkin ääni tulee kankaasta läpi. Kangas on itse asiassa tilattu Kiinasta, eli paljon mietin noita kankaita, kun tuossa uusinta screeniä päivitin ja screenejä voi ostaa usealla tonnilla tai sitten voi tehdä niin kuin budjettiratkaisun, eli tämä taisi olla joku tyyliin 300-400 euroa tämä kangas ja toimii kyllä äärettömän hyvin ja mitä on maailmalta lukenut testejä, niin on kyllä niin kuin äärettömän hyvä sekä kuvan että äänenlaadun kannalta, mutta niin sekin on ihan itse siihen väsätty ja tehty. Kyllä, kyllä. No mitäs, meillä oli täällä myös tämmöiset tyylikkäät leffatuolit, mistä sitten leffoja on mukava mennä nauttimaan. Eli täällä meillä on sitten tämmöiset tuolit, josta näitä leffoja katsellaan, eikä ihan mitkä tahansa kotiteatterituolit. Kerros vähän niistä. Joo, tuossa äsken arvuuteltiin, että mistäköhän ne on ostettu ja ne tosiaan on myöskin täysin itse tehdyt, ihan metritavarasta tehdyt ja mä selvittelin myöskin, mikäli olisin tilannut Jenkeistä tuolit, eli siellä on näitä Valencia Seating tuoleja, joita nyt pidetään tässä maailmassa aika lailla niinä parhaina tuoleina ja hinta olisi ollut sanotaanko kohtuullinen, mutta sitten kun ne oltaisiin tuotu Suomeen, niin siellä olisi tullut toimituskuluja tuplat, eli ne olisi ollut vähintään 5-6 tonnia hankittuna tänne, ja totesin, että koitetaanpa itse. Ja nämä on itse asiassa 3. versio, mä oon 3 tuolit tehnyt, ja nämä nyt on ensimmäiset, jotka on ihan oikeasti niin kuin todella onnistuneet, ja nämä nyt ei tule enää lähtemään eikä vaihtumaan, ja nämä on keinonahkasta tehty, ja sitten jos katsotaan vähän mitä ominaisuuksia täältä löytyy, niin täällä on sähköllä säättyvä esimerkiksi ristiselän tuki, täällä on napit reunassa, täältä saadaan jalat nostettua ylös, saadaan mukava lepoasento.
Sitten täältä saadaan toisesta napista, niin saadaan laitettua päätuki, eli päätuki liikkuu myöskin sähköllä ja sitten on vielä ristiselän tuki. Eli tässä saa semmoisen hyvän asennon, että jos on tylsä leffa, niin nukahtaa kyllä. Sitten täällä on kuppitelineet, johon saadaan laitettua valot ja saadaan vaihdettua niiden valojen väriä sopivaksi. Ja sitten kun yleensä ylimääräisiä valoja ei leffassa haluta, niin sitten ne voi myöskin himmentää ja pystyy silti laittamaan juoman oikeaan kohtaan. Ja siihen kun laittaa tölkin, niin täältä saa sitten myöskin jäähdytyksen päälle, niin saa tölkin pysymään kylmänä sitten leffan aikana. Ja sitten täältä niin löytyy vähän säilytystilaa, eli sinne saa sitten tarvittaessa kaukosäätimiä ja 3D-laseja ja muuta. Ja sitten oikeastaan kaikki koneet ja sähköt ja muut löytyy sitten täältä toisen käsinojan sisältä ja sieltä nyt sitten näkee tekemisen jälkeen, eli tältä näyttää kun itse tekee, että ne on siellä kaikki sulassa sovussa sekaisin. Nice. Sitten myöskin tuoleista löytyy niin sanotut patkikkerit, eli niillä saa sitten vähän vielä fiilistä leffoihin lisää, eli saa tuolit tärisemään sitten vielä leffan tahdissa. Ja tämäkin on semmoinen ominaisuus, mitä kaikki ei ole kokenut ja ihan oikeasti ei ymmärrä ennen kuin sen kokee, että ne on aika huikea juttu. Ja täältä löytyy ihan tavallinen iPad, jolla pystyy sitten koko huonetta kontrolloimaan ja täältä voidaan sitten laittaa valoja päälle ja pois ja voidaan käynnistellä laitteita ja niin poispäin, niin kaikki toimii täältä. Katsotaan, jos me saadaan laitteet vielä päälle. Eli täältä löytyy sitten kaikki, pystytään Trinovin säätöjä tekemään täältä ja sitten jos halutaan tehdä esimerkiksi huoneeseen laittaa jotain päälle tai käyttää kaukosäätimenä, niin täältä Harmony-järjestelmästä voidaan sitten käynnistää laitteet ja vaihtaa äänilähdettä ja kuvalähdettä ja säätää äänen voimakkuudet ja muut. Ja sitten jos halutaan vaihtaa valoja, niin täältä pystytään laittamaan huone pimeäksi ja tunnelmavaloja päälle. Ja kaikki on tässä näyttävästi käden ulottuvilla. Mahtavaa. No mitäs me vielä? Ollaanko me unohdettu jotain? En mä tiedä, ollaanko me varsinaisesti unohdettu. Että yksi nyt tietysti, mikä on tosi tärkeä, niin sitten se, että tämä on akustisesti suunniteltu tämä huone. Eli täältä löytyy absorboivaa paneelia, eli nämä keskimmäiset paneelit vähän niin kuin sekoittaa ääntä. Ne ei varsinaisesti vaimenna sitä. Etummaiset vaimentaa pääkaiuttimien ensimmäiset äänet ja takana taas sama juttu ja kattoon vaimentavaa materiaalia. Täältä löytyy tämmöinen niin sanottu Skyline diffuusori, joka myöskin rikkoo sitä ääntä ja selkeyttää puheääntä sitten leffoissa ja sekin on ihan itse tehty. Ne palikat ei ole sahattu minkään tieteellisen järjestyksen mukaan, vaan ne on ihan sattumanvaraisesti tehty ja se toimii niin kuin toimii. Ja se nyt on koriste osittain ja osittain sitten toimii äänen kanssa niin kuin pitää, mutta niin kaikki on suunniteltu, ei pelkästään se, että laitteet toimii, vaan se, että on sitten myöskin äänen osalta niin kaikki suunniteltu tarkasti ja sen mukaan sitten tehty. Kyllä. Ja jos nyt jotain jäi sanomatta, niin Leffa Friikki YouTube-kanavat voi käydä katsoa vähän lisää, missä näitä käydään läpi. Joo, siellä on siis koko huone lähestulkoon nyt esitelty ihan osalta ja ennen kaikkea se tarina niiden takana. Eli jos puhutaan nyt, että tämä on itse tehty ja tämä on se harrastus. Se harrastus ei ole katsoa pelkästään leffoja, vaan kaikki tekeminen on se harrastus. Niin sieltä löytyy nyt historia kaikesta, että miten on päätynyt näihin tuoleihin ja miltä näyttää ne vanhat tuolit, mitä on ollut ennen, mistä se on kehittynyt tavallaan tähän pisteeseen. Ja kaiuttimien tekemisestä löytyy kuvia ja videoita ja muuta. Et siellä on nyt käytännössä koko huone tällä hetkellä esitelty. Ja sitten löytyy tämmöistä viikkoraporttia sitten, mitä tässä harrastuksessa tulee aina viikoittain tehty. Kyllä. Ja tämän lisäksi tietenkin Leffa Friikki-blogi, mikä käy sitten vielä vähän läpi leffoja ja tätä teknologiaa ja muuta. Joo, blogista se kaikki alkoi ja nyt ollaan itse asiassa siinä tilanteessa, taitaa olla 30 päivitystä vaille 1000, eli isoja lukuja kohta menee rikki. Ja on se ollut aika hieno 5-6 vuotta, mitä tässä on blogia kirjoitellut, mutta niin 1000 päivitystä alkaa kohta olemaan kasassa ja sieltä löytyy sitten lisää tietoa sekä leffoista että kaikista rakennuksista ja muista. Niin. Mahtavaa. Ja kannattaa käydä oikeasti katsoa sekä blogi että YouTube-kanava. Meidän on pitkään jo suunniteltu, että pääsen vierailemaan tänne Suomen kovimpaan kotiteatteriin. Näin ainakin itse sen nyt tituleeraan. Ja jos joku on eri mieltä, niin voi kutsua kylään, niin mä tuun kattelemaan ja
tuon verran tulla Esankaan molemmat yhdessä, niin on ammattilainen kertomassa, mutta näitä videoita, mitä mä kattelin viimeksi just sun kanavalta, niin varsinkin nämä tuolit, ne herätti sen, että okei, no nyt tänne on ihan pakko päästä katsomaan. Et kaveri on tehnyt omin kätösin siis näin näyttävät tuolit, että ei nää nyt, en mä osaisi tehdä mitään, mä istuisin jollain Ikean jakkaralla todennäköisesti, jos se siitä olisi kiinni, mutta niin kuin, onhan tää ihan mahtava huone ja mä tykkään siitä, että täällä on päällyset tyynyssä, siellä lukee Leffa Freakki Family ja takaseinällä oli kans tyylikäs, todella tyylikäs itse asiassa tämä haluan erikseen näyttää just tää todella nätti tää Leffa Freakki Cinema-kyltti. Oletko sitten tehnyt senkin? Se on tilattu netistä niin, että se on ollut, toi teksti on ollut kustomoitava, eli tavallaan se designi on valmis, mutta siihen saa tilata oman tekstin ja silloin sitten tilasin tollasen ja toi logohan nyt löytyy käytännössä tuolta laitehyllystä ja löytyy ovesta ja löytyy seinältä ja paidastakin ja paidasta löytyy ja se on nyt oikeastaan sitten niin kuin harrastuksen se virallinen logo ja siitä on nyt sitten muodostunut se, mitä sitten on tullut käytettyä ja sen kanssa nyt mennään eteenpäin. Mun mielestä on ihan kivan näköinen ja kyllä. Tyylikäs, yksinkertainen, vaikka siinä onkin paljon monenlaista. Mahtavaa. Ja yksi, mikä kiinnitti silmään, niin täällä on tämmönen tyylikäs baaripöytä ja jakkarat. Siellä on jotain leffaherkkuja, sipsit, karkit ja niin poispäin. Ja täällä taitaa olla ihan popcornikonetta ja oliko siellä jotain tyylikkäitä virvokkeita myös laitettu nätisti tonne, että kyllä löytyy ja näemme jonkunlainen ilmastointilaitekin, jos oikein kuumat kelit sattuu päälle. Joo, ja siis baarikaapista sanotaan niin, että se näyttää ehkä vähän pieneltä ja muuta tällä hetkellä, mutta sillekin on tarina ja se löytyy myös sieltä YouTubesta, eli täällä oli paljon isompi baari aikaisemmin, mutta nyt sen piti väistää sitten noiden kaiuttimien tieltä, kun toi waveforming tuli ja piti saada noi supparit tonne paikoille, niin sitten tavallaan se piti vähän pienentää ja mä en halunnut sitä baarista niin kuin täysin luopua, niin tehtiin sille pieni tommonen muistopaikka tonne ja sitten toi hieno tynnyri jäi vielä tohon ja se oli aikaisemmin sitten se baaripöytä, mikä täällä oli, mutta niin näin se muuttuu. Välillä joutuu tekemään ratkaisuja ja yksi väistyy toisen tieltä ja Kyllä. nyt ollaan oikeastaan siinä tilanteessa, että mielessä ei oikein ole mitään, mitä pitäisi tällä hetkellä tehdä. Huonehan ei ole ikinä valmis ja sen jokainen harrastaja tietää, mutta niin, nyt sanotaan, että ollaan aika tyytyväisiä tällä hetkellä. Nyt nautitaan vähän aikaa ja sitten taas kun tulee jotain uutta tarvetta, niin sitten mietitään mitä tehdään. Mutta niin, taitaa olla 3. niin sanottu täysin uudistettu versio huoneesta ja se on nyt tällä hetkellä se paras versio niistä. Että. Kyllä, mahtavaa. Käydään katsoa seuraavaksi, mitä tuolla takana oli piilossa. Siellä oli laitteet ja muuta ja ehkä me sitten katsotaan jotain elokuvaakin, kun kerran näin tyylikkääsen kotiteatteri ollaan tultu ja leffa hulluja kaikki ollaan, vaikka itse se nimikkeen olen itselleni varastanut ehkä, mutta kaikki me leffoista nautitaan, niin katsotaan vähän mitä kivaa Esa on meillä tänne suunnitellut. Joo, eiköhän sitä pidä laitteetkin laittaa päälle, jos kerran tänne asti ollaan tultu. Mahtavaa. Kerros mikä tää nyt on? Sulla on niinku oma henkko Netflix tässä näin. Joo, tää on vähän niin kuin oma iTunes tai Netflix, eli kaikki mun leffat on syötetty sinne NASiin, eli verkkokovalevylle, ja sitten täältä vasemmasta palkista mä pystyn sitten kelailemaan näitä että jos mä nyt esimerkiksi painan tosta ton 4K auki, niin sen jälkeen täältä tulee lista kaikista mun 4K-elokuvista. Wow. Ja täältä mä voin sitten suoraan lähteä pyörittämään leffaa, ja sitten mitä mä voin esimerkiksi tehdä, niin jos mä valitsen tästä nyt Blade Runnerin, niin täällä pyörii pieni demo tuolla taustalla, eli se pyörittää leffasta tavallaan pientä mainosvideoa, ja sitten semmoinen mielenkiintoinen juttu, mitä mä voin myöskin tehdä, on se, että nyt itse asiassa mun täytyy valita varmaan jompikumpi leffa, otetaan nyt vaikka toi tosta. Ja nyt täältä tulee sen leffan tiedot, sieltä näkee ääniraidat ja tekstitykset ja kestot ja niin edespäin. Ja nyt jos mä menen vielä yhden sivun alaspäin, niin mä saan täältä suoraan demopätkiä. Eli nyt jos mä haluan näyttää tästä leffasta jonkun tietyn demopätkän, niin mä pystyn täältä valitsemaan. Ja mikä tässä on aika hienoa on se, että täällä on nämä community genes,
Eli täällä on ihmiset ympäri maailmaa valinnut tästä leffasta parhaita pätkiä. Ja mä voin nää katsoa tai mä voin tallentaa ne niin sanotusti omiksi suosikeiksi. Ja sitten esimerkiksi kun tulee vieraita, niin mä voin täältä suoraan katsoa. Toki ne löytyy sitten täältä omastakin valikosta, mutta niin täältä nyt joka tapauksessa löytyy kaikki 4K-leffat. Mä voin näihin vaihtaa itse minkä kannen mä haluan ja vaihtaa tietoja ja niin edespäin. Sitten jos mennään täältä alaspäin, niin täällä on mun kaikki leffat. Ja nyt täältä näkee niin kuin ton labelin mukaan, eli esimerkiksi tossa on Blu-ray-leffoja ja 21 Dresses on DVD-leffa, niin täällä on nyt kaikki leffat, mitä mä oon tonne syöttänyt. Ja sanotaan, että aika hyvällä prosentilla löytyy kannet ja tiedot, että toi Arvolution kyllä toimii varsin hyvin ja suht edullinen laite myöskin, sit jos tähän järjestelmään haluaa panostaa. No sano nyt suurin piirtein paljon. Siis Revolution maksaa 400-500 ehkä, oisko? Joo. Ja se on itsessään, se ei pyöritä levyjä, mutta jos sulla on leffat jossain tietokoneella tai verkkolevyllä, niin sä voit kaikki ladata tänne ja kaikki toimii. Eli tavallaan tämä ei ole niin kuin 4K-levysoitin, vaan tämä on nimenomaan verkkomateriaali. Ja sitten siinä on itsessään niin kuin kuvanparannusominaisuuksia ja äänenparannusominaisuuksia. Eli jos nyt omat laitteet ei ehkä ole ihan niin hyvät, niin tälläkin pystyy sitä kuva- ja äänenlaatua sitten parantaa. Kyllä. Ja tänne voi sitten periaatteessa tehdä kategorioita tai sitten täällä on nämä suositut kohtaukset, niin täältä löytyy nyt sitten esimerkiksi mun leffoista, mitä mä oon tänne jotain valinnut. Ja se mikä on tosiaan mielenkiintoista, niin nyt jos mä valitsen tänne, mä pystyisin täältä, katsotaan valikosta. Eli jos mä menen valikosta nyt valitsemaan ne tavallaan muiden valitsemat parhaat kohtaukset, eli nyt se on täällä, mä en tiedä miksi se ei pysy päällä, mutta nyt kun mä laitan tämän päälle ja nyt mennään takaisin, niin niistä leffoista, jotka minä omistan, niin tänne tulee joka leffasta semmosia, mitkä muut ihmiset ympäri maailmaa on, okei, mun suosikkikohtaus on 5-8 minuuttia, ne on klipannut sen ajankohdan sinne, ja nyt kun mulla on se leffa, niin nyt se on täällä automaattisesti. Eli katsotaan vaikka, että mä menen Gran Turismoa katsomaan, niin nyt mä näen täältä automaattisesti, kun mä klikkaan alas, niin täällä on suosittuja kohtauksia. Siellä on mun suosikkikohtaus, kestää 3 minuuttia, ja sitten täällä on näitä, jotka joku muu ympäri maailmaa on valinnut, ja koska mulla on se leffa, niin mä saan nämä tiedot tänne automaattisesti. Ja sitten mä voin tämänkin laittaa tuonne niin kuin omaksi suosikiksi, jos mä haluan, ja sitten se on siellä, ja mä voin sieltä pyörittää sen kohtauksen. Eli tää on aika hieno ja toimiva järjestelmä kyllä. Mahtavaa. No eiköhän me sitten pistetäänkö me ensin demoklippi pyörimään ja sitten elokuvaa kenties. Eiköhän se kuulosta ihan hyvältä, että kuunnellaan vähän muutama klippi ja sitten sen jälkeen niin pistetään leffa pyörimään. Ota sieltä Blade Runneri. Otetaan Blade Runnerit varmaan ja katsotaan, mutta pistetään kamera piiloon, kun YouTube ei kuitenkaan tykkää, jos me lähtee pyörimään täällä. Se vähän nikottelee siitä. Mutta nyt me nautitaan ja ehkä jotkut pikku jälkifiilikset sitten sen jälkeen otetaan vielä siitä klipeistä ja leffastakin. Ja täältä meillä löytyy siis tekniikka. Eli sulla on täällä kokonainen hyllyllinen laitteita. Mitä täältä löytyy? Täältä löytyy ensimmäisenä Panasonicin 4K-soitin, mikä on vaihtelevasti käytössä. Eli sillä tulee jonkun verran katsottua leffoja, mutta sitten ehkä se päälähde nykyään on täällä. Eli täällä on 2 10-paikkainen nassi ja sitten on 8-paikkainen nassi, jossa on tommonen 560 teraa suurin piirtein tällä hetkellä tilaa, ja niihin on sitten syötetty nämä kaikki leffat, mitä täältä löytyy, 4K, Blu-ray, DVD, niin kaikki toimii vähän niin kuin omana iTunesina, eli sieltä sitten Arvolutionin kautta pystyy pyörittämään niitä ja lisään tekstityksiä ja tekemään kaiken näköistä muuta mukavaa sitten siihen lisäksi. Ja sitten täältä löytyy Trinov Altitude 32, joka nyt on aika kiistatta, jos se nyt paras, niin ainakin kärkikaksikossa niin äänen prosessoinnissa, ja se on nyt se huoneen sydän, joka sen äänen sitten sinne tuottaa. Sitten täällä on tietokone, joka on kuvan osalta vähän samassa tarkoituksessa, eli tässä on itse tehty MadVR, joka käsittelee sitten ja remappää kuvan
kuvan sitten viimeisen päälle. Ja tääkin laite niin on ehkä itse tehtynä 2-3 tonnia ja ilmanen softa, ja sitten jos ostaa vastaavan laitteen kaupasta, niin se on 5-16 tonnia. Itse tekemällä säästää aika paljon. Sitten on 3 kappaletta Behringerin vahvistimia, mitkä on ihan suppareita varten. Eli 2 kanavaa ja sitten on yksi 3-tonninen, mikä on sitten yksittäisessä kanavassa. Ja sitten kun mennään alaspäin, niin sitten täältä löytyy 16-kanavainen tone winneri, jolla on siis käytännössä siis bedlayeri, eli alimmat 9 kanavaa. Ja sitten sieltä löytyy vielä Marantsin 7707, jossa on sitten loppuihin, eli kattokanaviin, 6 kattokanavaan on sitten oma vahvistin siellä. Ja sitten sieltä löytyy vähän vielä lisää elektroniikkaa, ja kaapin sisällä on vähän lisää. Ja kaapin päällä on sitten Sonyn 7000 ES 4K lasertykki, joka hoitaa sitten kuvan. Ja nyt niin kuin tästä näkyy, niin kaikki laitteet on täällä omassa huoneessaan, ja näin ollen niin mitkään äänet, jotka tässäkin nyt Nassin humina kuuluu, niin mikään ei kuulu sitten tuonne huoneeseen, vaan huone on sitten täysin tavallaan tausta ääneltään vapaa. Ja kyllä. Se on aika kiva ominaisuus sit, kun semmoisen on kokenut. Kyllä. Ja täältä löytyy sit fyysiset leffat. Tässä on kaikki sun leffat tässä huoneessa. Tässä on kaikki fyysiset, eli täältä löytyy kaikki Blu-ray-elokuvat, ja sitten löytyy 3D-elokuvia löytyy tosta yhden pinon verran. Ja sitten täällä on käytännössä aakkosjärjestyksessä on kaikki 4K-elokuvat, jotka jatkuu sitten tuolla toisessa hyllyssä. Mä en ole ihan varma tällä hetkellä, olisiko niitä 400 ehkä, jos vähän valehtelen. Mutta aika paljon niitä nyt on kertynyt, ja siinä on sitten yksi hylly vielä oven vieressä lisää. Ja nämä, mitkä on täällä 2 hyllyssä, niin on käytännössä kaikki siis aakkosjärjestyksessä, ja sitten ne, mitkä on siellä valkoisessa hyllyssä, niin ne on sitten käytännössä katsomattomia, eli semmosia, mitkä odottelee siinä nyt sitten vuoroonsa, ja sitten ne siirretään tälle puolelle, kun ne on katsottu ja laitetaan aakkosjärjestykseen. Ja eli sulla on vähän sama meikäläisilläkin, että ne katsomattomat on siellä erikseen sitten, on kätevämpi. Ne unohtaa muuten, että ai niin, että mulla oli tämmöinenkin leffa, niin ne on hyvä olla siellä, niin sitten taas kun seuraavan kerran miettii mitä katsoisi, niin sitten voi katsoa, että mitä se on katsomatta. Että just näin. Mulla on sanotaan, että tääkin hylly on varmaan jo enemmän mitä mulla on 4K:ta. Joo. Taitaa olla 130 pikkusen päällä, kun mä just pari päivää sitten laskin, että joo. Mä en oikeastaan Blu-rayta hyvin harvoin ostan nykyään, että jos ostan levyjä, niin kyllä ne on kaikki sitten 4K:ta, ja nimenomaan sen takia, koska haluan sen parhaan kuva- ja äänenlaadun, että se on niinku itselle se oleellisin asia, että kun on laitteet, millä sen saa irti, niin sitten myöskin pitää olla materiaali sit sen mukaista. Että niin siis nimenomaan, en mäkään ostaisi DVDtä, jos olisi tällaiset laitteet, en nyt muutenkaan hirveästi osta enää, mutta siis varsinkin tää on. Ja sitten täällä on vielä yksi hylly sitten. Yksi hylly sitten täällä vielä, missä on sitten kaikki steelbookit, eli niitä ei ole tullut hirveästi aikaisemmin keräiltyä, mutta sitten jostain se innostus vaan vähän lähti, ja nyt niitäkin on sitten tossa muutama, ja ei mulle ne kannet ole oikeastaan ikinä merkannut mitään, mutta sitten jossain vaiheessa se vaan alkoi kiinnostaa, ja ennen kaikkea nyt niinku sanotaan, että hienojen kansien takia niitä on tullut ehkä ostettua, että ei se, että joku tietty leffa on pakko saada steelbookina, vaan enemmänkin se on sitten vaan se, että on pitänyt leffa on näyttänyt paremmalta tietynlaisessa formissa, niin sitten on tullut hankittua kuoret mukana, mutta ei sillä ole sinällään niinku itselle ollut paljon merkitystä, että enemmänkin se, että hankitaan leffa ja syötetään se kovalevylle, ja sitten levy jää sen jälkeen hyllyyn ja niin. Kyllä. Sitten ne on helpompi käyttää tuolta Nassilta kuin se, että käy vaihtelemassa levyjä. Että. Aivan. Tämmöstä täällä. Täällä on tämmöstä, ja mä tiedän, että kun Nikke on kova leffojen fani, niin kai täältä pitää muutama leffa nostaa esiinkin. Ja täällä on muutama mielenkiintoinen, mitä ei välttämättä ihan jokaiselta löydy. Esimerkiksi tästä löytyy tämmönen leffa, en tiedä ootko kuullut. Onko tää nyt sitten korealainen vai mikä tää on. Mutta tää leffa on hankittu sen takia, että tää on maailmassa ainoita, niitä on, mutta tää on ainoita 4K-elokuvia, jossa on Atmos ja DTS-X äänet molemmat samalla levyllä. Oho. Eli jos haluaa vertailla, miltä kuulostaa Atmos ja DTS-X, niin ei tarvitse vaihtaa raitaa. Eli tätä ei
monesta leffasta on molemmat, mutta ne on eri levyillä. Joo, siis en kyllä itse Joo. edes ole varmaan kuullut ainuttakaan, missä Joo. olisi molemmat. Joo. Okei. Ja tää on varmaan, sanotaan, että yksi kalliimpia levyjä, mitä on tullut hankittua. Että se tuli aika kauan sitten jo hankittua. Ja no sitten tietysti tää löytyy, mikä nyt varmaan moneltakin löytyy, mutta niin, kyllä tää on kova leffa kyllä tää niin, mikäs tää nyt oli? Hiljaista länsirintamalla vai mikä se nyt on suomenkielinen? Länsirintamalla ei mitään Niin, uutta taitaa olla suomenkielinen. suomenkielinen nimi, niin saksankielinen versio ja tämmönen vähän erikoisempi. Digipuukki. Joo. Ja Edelleen leffa näkemättä. joo, se on kyllä siis, on huikea leffa. Mitäköhän? No mitäs näin kun kuvanlaatu, äänenlaatu, niin missä on paras kuvanlaatu näissä? Osaatko sanoa omaan silmään? Tai joku yksi parhaimmista? Se riippuu nyt, koska kuvaakin voidaan arvioida monella tavalla. Et jos halutaan esimerkiksi niin kuin värejä, niin sitten esimerkiksi löytyy joku Super Mario-leffa, joka on niin kuin ihan mielettömän niin kuin värikäs leffa ja tavallaan niin kuin sillä tavalla hyvä. No sit jos puhutaan niin kuin esimerkiksi näistä restauroiduista leffoista, niin onhan tää Titanicki, niin kuin, tää on ihan jäätävän hyvä. Siis tää on niin kuin kuvan laatu ihan mieletön ja toki ääniraita on myöskin, mutta siis mä uskallan väittää, että tää on varmasti yksi parhaita niin kuin, restaurointeja niin kuin ulkonäöltään, että se on niin kuin, se näyttää 2025 leffalta, vaikka se on tehty, onko jo 30 vuotta. 97 taisi olla vai 8, joten ei ihan, mutta lähellä. Joo. Hei, mahtavaa. Mä oon itse asiassa miettinyt tätä, että millainen kuvanlaatu tossa on. Että Näitä iso voidaan... kameron fani ja kyllä Titanickikin uppoo, vaikka moni voi olla eri mieltä, mutta onhan se jäätävän kova leffa. On erittäin hyvä leffa. Et siinä nyt ainakin on pari tavallaan semmoista esimerkkiä ja sitten tietysti uudemmissa leffoissa, missä on niin kuin, on monenlaisia lasersäteitä ja kaikkea tämmöistä räjähdyksiä ja muita, niin onhan ne hienon näköisiä, ei siitä mihinkään pääse. No mitäs, tuleeko mieleen yksittäisenä joku, missä on järkyttävän kova ääniraita? Onhan niitä moniakin, toki nyt Nikelle tässä esittelin yksi, niin onhan tää nyt niin kuin, tää nyt ei ole leffa, mutta niin Hans Zimmerin Live in Prague, niin tää on semmoinen, että jos haluaa kuunnella miltä leffa kuulostaa, niin, tai äänet kuulostaa, niin on äärettömän hyvä testilevy. Me just sanoin, mulla on toi Blu-ray itselläni tosta, niin mites 4K Blu-ray-vertailu tästä? Mä en ole hirveästi vielä kerinyt katsomaan sitä, mutta on parempi. Joo. On parempi, ei nyt ole semmonen. Ja siis monta kertaa se, että esimerkiksi nyt mun laitteilla, niin Blu-rayssa niin kuva ei jää paljon jälkeen, koska laitteet skaalaa sen niin älyttömän hyvin. Mutta sitten niin ääni on ehkä pikkusen parempi. Se ääniraitahan nyt ei todennäköisesti ole hirveästi siitä muuttunut, mutta niin kyllähän se pieni ero kuitenkin varmasti tulee 4K:lta, että vähän kuunnellut, mutta ei vielä koko levyä kerinyt katsomaan läpi. Mutta onhan täällä sitten monenlaisia, siis sanotaan, että aika monessa leffassa on ehkä se, että on yksittäisiä asioita. Creator-leffa tehty aika pienellä budjetilla, mutta niin onhan tää ääniltään ihan huikeata kuunneltavaa. Varmasti. Kyllä. Sitten jos miettii, viime aikoina on tullut paljon niin autoiluun liittyviä leffoja, niin taisin valita itse viime vuonna vuoden parhaaksi leffaksi Gran Turismon, niin onhan tää niin kuin ääniltään ehkä jopa parempi kuin Le Mans tai Ford versus Ferrari, mikä se nyt milloinkin nimeltään on, mutta siinä nyt on ainakin, ja sitten on monta leffaa, jossa on semmosia yksittäisiä kohtauksia, että niitä on sitten kiva pyöritellä. Niin. Kyllä. Mut tämmönen täällä, ja täällä on muutama juuri tullut elokuva, mitä myöskin odottelen innolla, että pääsee katsomaan, ja Back to the Future. Joo niin. En ole varmaan itse edes nähnyt, niin tuli hankittua, ja Anora. Harvoin ostan leffoja elokuvan takia, vaan enemmänkin sit ostan niitä ääniä ja kuvan takia, niin Anora on semmonen, mitä odotan kyllä mielenkiinnolla, että pääsis näkemään itse leffan. Ja Accountantin kattelin juuri pari päivää sitten ja oli aika hyvä leffa, ja pikkuhiljaa tänne aina jotain uutta ilmestyy. Kyllä. Tää tykki on arvoltaan ehkä 15 tonnia.
mutta se ei ole lähimallakaan sitä, mitä mä oon siitä maksanut, koska mä oon ostanut demoversion, mä oon ostanut käytetyn version, ja tää on se, miten tää koko huone on rakennettu. Täällä ei ole käytännössä niinku mitään uutta, vaan kaikki on ostettu käytettynä tai sit sitä on päivitetty taso kerrallaan ja näin edespäin. Jos mietitään, mä en tiedä mitä tää edes maksaa, mutta mä oon maksanut tästä Nässistä varmaan niinku 200. Eli tavallaan niinku tääkin on käytettynä ja siellä on käytetyt levyt sisällä ja niin edespäin. Trinnovi 16-kanavainen, mitäköhän maksaisi Suomessa 25, 30, ehkä 35 tonnia, vähän riippuu. Mutta edelleen niin en mä tästäkään ole sitä maksanut. Mutta tää nyt on ehkä tämän leffateatterin kallein yksittäinen osa ja yksittäinen hankinta. Mutta nyt pitää muistaa niinku se, että jos me puhutaan Trinnovista, niin parasta mitä voit rahalla saada. Mutta sä saat lisäksi kaikki uudet ääniformaatit, kaikki päivitykset, kaikki on ilmasta. Ja nyt kun mä oon tämän laitteen ostanut, niin se pysyy tässä hyllyssä ja tää ei tule lähtemään tästä ikinä. Kun sit vastaavasti, jos mietitään, että mä olisin ostanut tähän 5 tonnin laitteen, tulee uusi ääniformaatti, mä ostan uuden 5 tonnin laitteen. Sitten tulee taas uusi joku juttu, tarvitaan uusi HDMI-piuha tai liitäntä tai muuta, mä ostan taas 5 tonnin laitteen. Ja tää on niinku se, mikä niinku Trinnovissa on tavallaan se etu, että sä sijoitat siihen kerran ja sitten sen jälkeen se on lähestulkoon ikuinen. Ja jos tulee joku hardware-päivitys, mikä pitää joku HDMI-kortti vaihtaa tai muuta, niin ne on nyt kuitenkin kohtuu hintaisia, että se ei ole semmonen, että ja ne saa, ei tarvitse koko konetta päivittää. Sitten jos mietitään tietokone itse rakennettu, siis olen rakentanut ihan osat, laittanut sisälle kaikki ja hankkinut kotelot ja muut, se ei ole mikään valmis kone. No, nämä nyt on niin halpoja laitteita, että mä en muista, onko mä ostanut jopa kaikki uutena, mutta nämä on niinku tyyliin 200-300 laitteita. Sitten, no Marantsi on ostettu kaupasta itse asiassa oli käytetty laite, eli vaihtolaite. Levyistä varmaan puolet on ostettu ylitteen niin kuin käytettynä ja niin poispäin. Arvoa on, mutta se arvo ei ole niin kuin se, mitä minä olen niistä maksanut. Ja totta kai nyt nämä on tässä, niin eihän ne nyt ole uuden arvoisia muutenkaan, mutta onhan siinä rahakin kiinni, en mä sitä kiellä, että toiset ostaa veneitä ja autoja ja toiset ostaa leffalaitteita, että se on vähän kuka mitäkin harrastaa. Oikein. 1-7 vai 8 se? Joo. Mikä näyttää renkaalta? Joo, tossa on loput sitten. Joo. Siellä oli steelbookina vaan meinaan 8 ja 9, oisko 10kin ollut? Joo. Ne oli... Mut nekin alkaa... 8 taisi olla perusjulkaisu 8 euroa, mietin. Mut nekin alkaa olla siis ihan järkyttävissä hinnoissa, nyt kun ne rupeaa myymään niitä uusia Steelbook-kollektioneita, niin ne alkaa olla ihan järkyttävissä hinnoissa. Mua väsytti jotenkin noi Fast and Furiousin yksittäiset Steelbookit, kun siinä on se auto ja leffan numero. Mun mielestä se on aika ruma. Ei, mutta sen takia just mä en osta oikeastaan siis... täällä. Jos Steelbookin ostaa, niin sit se pitää olla niin kuin hienon näköinen.
Ja nyt myös koodilla LEFFAHULLU saat 10% alennuksen kulttileffakaupasta. Eli kannattaa käydä katsomassa. Kulttileffakaupasta löytyy kulttileffoja Aimo-annos. Eli semmoisia vähän legendaarisia leffoja, mistä on tullut kulttiklassikoita, niin löytyy kulttileffakaupasta. Siellä on DVDtä, Blu-rayta. Osassa ei välttämättä ole suomenkielisiä tekstityksiä, ne on tuontiversioita, mutta ne on kuitenkin kaikki tämän Eurooppa eli B-alueen tai kakkosalueen julkaisuja. Kannattaa käydä katsastamassa ja tosiaan koodilla LEFFAHULLU yhteen kirjoitettuna ja isolla saat 10% alennusta sitten loppusummasta. Eli kannattaa käydä tilailemassa itselleen kulttileffoja. Kulttileffakauppaan kanssa tehdään myös kaikennäköistä muuta kivaa lähiaikoina. Ja hei, jos katsot YouTuben puolelta, niin pistä peukkuun, jos pistä kanavatilauksen muistoskellosta päälle. Näitä aina, koska tulee uusia videoita ja sen lisäksi auttaa kanava kasvamaan. Eli kiitos kaikille, jotka olette kanavan tilanneet. YouTuben puolella siellä on jäsenyydet, superominaisuudet päälle. Sieltä voi jäsenet tulla kanavan jäseniksi ja sieltä saa erikoismainintaa esimerkiksi tohon nimen, kun on kanavan jäsen ja sit saa erinäköisiä hyviä asioita. Näkee ennakkoonkin. Esimerkiksi tämänkin on nähnyt varmasti jo aikaisemmin, jos on kanavan jäsen, tämän videon sieltä ja muita videoita tulee. Esimerkiksi täällä on paljon täällä leffahuoneessa kaiken näköistä, mistä on tulossa lähiaikoina varmasti video, niin niitäkin näkee sitten ennakkoon, kun on kanavan jäsen. Joskus tulee jopa pelkästään jäsenille tarkoitettuja videoita. Ja sen lisäksi on kaikki korostettuja vastauksia ja tilaaja, tämmöisiä merkkejä ja muuta kaikki. Kyllä te tiedätte YouTube-juttut. 0,99 € kuussa tai 2,99 € kuussa, niillä saa erinäköisiä asioita, kun tilailee tai on kanavan jäsen. Ja niitä supertykkäyksiä, superkommentteja, kaikkea voi laittaa, niin siitä tulee muutamat kymmenet sentit sitten tähänkin suuntaan. Eli kiitos kaikille, jotka olette niitä laittaneet. Ottakaa Leffahullu somekanavat haltuun, Instagrami, TikTokki, Facebook-sivusto, jäne. Meikäläinen tekee Marvel Podcast Suomea, Star Wars Podcastia ja sitten sen lisäksi meikäläinen kuuluu Leffamediaan, jos on yli 30 sisäntuottajia, jotka rakastavat leffoja ja sarjojen katsomista, niiden arvostelemista ja kaikkeen leffoja ja sarjoihin liittyvää. Sieltä löytyy leffa- ja sarja-aiheiset uutiset, huhut, trailerit, sieltä löytyy haastatteluja, kaikennäköistä leffa- ja sarja-aiheesta. No niin, tämä oli Leffahullu podcast tällä kertaa. Ei muuta, ensi kertaa. Se on moro.